Huomenta ja perjantai aamua Siuntiosta. Arkahan se on, joka ei uskalla myöntää, että kävi tunti sitten jo tuossa portin takana. Oltiin Martan kanssa pikkusen kuuden jäljistä eka kerran tässä portin takana. Ja kyllä raastuttaa myöntää, että niin väärät avaimet oli taskussa. Ja ei kun kotiin hakemaan. Eikä päässyt edes yhtään kirosanaa. Muutaman noitumasanan vaan päästi. Nyt tulee tässä videossa muuten kovaa settiä. Tulee todella kovaa settiä. Tuosta tuli huutokaupat.comilta semmoinen tarjous tässä, että 28. päivä saakka niin sua laittaa ilman ilmoitusmaksua. Ne on 29, 39, 59 euroa, mitä ne on ne. Ilmoitusmaksu plus ALV. Näitä tuotteita sinne myyntiin. Niin nyt me laitetaan, kuulkaa, tehdään. Kun ei säkäpäiviä pietty, niin pidetään huutokaupat.comissa niin käytännössä puutukkuri säkäpäivät ja laitetaan kaikki tuotteet sinne nyt. Siellä nyt on jo jotain tuotteita, niissä ei ole merkattu, että myyä eniten tarjoavalle, mutta nämä laitetaan niin nyt kaivurit tämän huutokauppaan myyä eniten tarjoavalle. Siihen kylläkin pohjahinnat pitää laittaa, kun minä en jaksa mitään semmoisia 20 sataisen nousulla mennään tämmöiset kaivurivehkeet, pohjahinnat laitan. Samoin tuolanderi. Ja niissä on maahantuojan takuut sitten. Huutokauppaan. Ja nyt me lähdetään sitten käymään pihalla kahtoon sieltä, mitä pistetään huutokauppaan. Tässä alkaisi taas pihasiivous. Urakat ja näijen letnaaminen. Pitää säkittää osa noista uudestaan ja tähän nyt sitten tulisi pressuovet sitten. Ja siinä on vielä erilaisia klapisäkkiä, löytyy puutukkuri verkkokaupasta. Nämä siinä on muutama sata säkkiä. Huutokauppaan vuorti kunnostettu. Oli tarkoitus vielä, että maalattaisiin nämä vanteet, mutta jätetään vähän seuraavallekin hommaa. Muutenhan tämä on täysin nyt fiksattu, laitettu, sisusta on viimeisen päälle korjattu ja katot ja pelit ja vehkeet uusilla valoilla, kansi remontoitu, kansi pitäisi kiristää 5 tunnin kuluttua, no valot vielä kytketään tuolta paikalla, mutta tällekin myyä eniten tarjoavalle pohjahinnan laitaa sinne, tuo on myöty palaksi, sen tulee hakkeen kuljetusliike. Tämä on ollut tässä jarrujen herkistelyssä, etujarrusatulat irti ja männät vähän siellä kirjellä. Huutokauppaan myyä eniten tarjoavalle tuhti, täysin toimiva, lisälajoilla. Takaa lisälajat löytyy kans siitä. Noilla lähtöhinnoilla ne on kyllä semmosia, että ne on niin kuin, kun huutokauppan maksut otetaan pois, niin tappiohintoja, mutta toivotaan, että älyä sitten lähteä siitä kinnaamaan ja punnaamaan ylöspäin ja noita kuljetuksia sitten niitä pystytään kahtoon, että niille saadaan aina kuljetukset saadaan järjestettyä kyllä mihin päin vaan Suomeen, se ei ole sitten ongelma. Ja katsotaan mitä täällä on tullut. Tässä on tarjouksia, jos säkäpäivän meiningissä, vaikka ne ei virallisesti olekaan, mutta Timkolta tuli tuommoinen kierretyökalusarja, se on ihan hyvä. Sitten Staavikin konemiehen hylsysarjat vielä. Ja edelleen on hyvin näitä lavansäkkiä eurolavoille, finlavoille, sitä kertakäyttösäkkiä, näitä verkkosäkkiä, jossa on umpipohjalla ja sitten aukastavalla pohjalla. Ja näitähän meillä löytyy kontillinen sitten, enää varmaan 165 000 säkkiä näitä. On muuten pikkusen paljon. Tämä minä voisin näyttää jossain välissä tämän säkitystelineen käytön tuossa pihalla sitten tuohon säkkipuoleen meilläkin aiotaan satsata varmaankin vielä, uskoisin vielä lisää sitten. Ja vaatteista tässä on poistotrekkejä, niin
nämä voi olla, että minä laitan meidän omaan huutokauppaan, sitten puutukkuri huutokauppaan näitä yksittäisiä vaatteita. Ne on ihan sama sitten mihin hintaan myyän pois niitä, niin tähän alueelle kanssa pitäisi meidän saada uutta juttua sitten. Ja sitten meillä tulee nuo Palmako pihavajat ja pihasaunat ja puutarhahökkelit ja tallit ja mökit ja muut semmoiset maskut tulee myyntiin, eli liittyen lähtien sinne suuntaan sitten myöskin tätä tuotevalikoimaa niin tähän ei nyt ehkä vielä suoraan niin tuohon rakennustarvikepuoleen, mutta näitä valmis vajoja, että muuta kuin sen kun kassaat, että muutama malli tuossa kasataan valmiiksi meillä, niin näette minkälaisia ne sitten on ja itsellekin ostan siihen omaan käyttöön jotakin, niin niistä näkee sitten minkälaisia ja pinotaanko tuohon pihalle niitä sitten enempi jatkossa kanssa. Mutta vähän semmoisessa säkäpäivän hengessä, niin näitä yksittäistuotteita taas täällä niin pujottelen ja nostelen verkkokaupan etusivuille ja pyrin laittamaan kyllä niin poskettomia hintoja niille, että ne on teidän kantilta halapoja. Katsotaan tähän päivän mittaan taas juttua sitten, kun näillä me eletään ja Martta on nurkan takana tuijottamassa. Eikö ollut tosissaan hyvä lähtö meillä päivään, Martta, kun käyttiin ottaa vauhtia sitten tuolta jonkun matkan päästä. Otetaan taas tuosta zoomaten, niin Sirkkelin teriä tuli 10 kappaletta, ne meni, tuli taas, tai on tulossa 10 kappaletta, niistä on muutama jo mennyt. Tässä on tämä halakosäkki nyt, mitä sitten tuli tuohon varastoon. Itse asiassa mä justiin muokkasin tuota hintaa, siinä näkyy 15 euroa alakai, mutta 14 euroa alakai nyt, kun ostaa 200 kappale satsi. Elikkä se oli aiemmin, vielä eurolla puotin tuota hintaa ja sitten muokkasin kaikki nämä muutkin hinnat vielä alemmas. Niin tätähän ei joku kehu tämä, mikä on verkkosäkki joka puolelta. Tuo pitäisi olla nyt niinku aika houkutteleva juttu. Palmakon leikkimökit on siellä ja sitten nyt tulee Robotan nämä loput, niistä on 2 myöty. Ne tulee ensi viikolla varastoon, no satamassa nyt soittelivat, niin ensi viikon saattaa alkupuolella milloin vaan, mutta heti käytännössä siis toimitukseen 3 Robota lapikonetta vielä löytyy ja 1 Rekonin R1. Muita tarjouksia täällä on, oksasilippurit on varastossa ja isompi oksasilippuri ja tuon muokkaan tämän, se on 39 euroa, niin teen siitä kovan tarjouksen tuosta kierrätyökalusarjasta ja sitten nämä Ekko-lippalakit nyt, mitä kyselit, niin räppikattila, niin nämä on täällä. Ne on 19,90, että ne ei mitä käppäjä ei tuo halvemmalla saanut jopa 100 pyyttää jostain käpistä. Ja tämä on tosi laadukas hattu. Ja näin. Tuohan meni tuo sähkömopedi meni heti ja. Sellaista juttua siitä. No niin, nyt on siellä Vortikin huutokaupassa. Mä laitan vahingossa 13 700 siihen lähtöhinnan, kun minä en tiedä miten minä laitoin sen. Tarkoitus oli laittaa 13 500, mutta anteeksi, sori. Mutta tappio tässä tulee jo tuollakin kaupalla, kun on sitä niin pitkään hieruttu ja remontoitu. Ja niin kuin minä sanoin, niin meillä tämä homman pointti oli nyt se, että kun oli niin hyvä ehto tuolla. Ja tuo on hyvä markkinointikanava, tuo huutokaupat.com, sieltä tulee paljon, kun panee sinne tuotteita, niin tulee hyvin kotisivuille porukkaa kanssa sieltä sitä kautta. Se on halpaa markkinointia. Ja antaa mennä sitten, jos menee nuilla hinnoilla tietenkin, niin ihan on mentävä, kun on kerran luvattu. Luvattu mikä luvattu ja tehty mikä tehty. Me otetaan vielä video Wordista tuonne mahdollisesti videon pätkää tähän ja jotain semmoista sitten. Mikki laittaa ne valot vielä siinä, kytkee paikalle nuo lisävalot. Nekin on uudet tehokkaat, 6500 per. No sai tuulamppu, sen se on hirmu tehot. Per lamppu, larpemppu. On se hieno peli. Mukava myydä tappiolla. Tai no jos ne nousis noista nuo hinnat sitten, niin tieten niin. Huutokaupat.com ottaa käsittelykulja sitten kuitenkin 99 euroa. Tuo on jo meidän. Tuo käsittelykulva, se on huutokaupan
käsittelykulu, kun enää rahaa siirto vielä siitä palkkiojen päälle. Toi on aika moinen. No terve vuo. No joo, katsotaanpa vielä semmoista asiaa, kun meillähän tulee nämä Palmako tuota piharakennukset, kesämökit, elementtitalot, paviljonkit, autotallit, katokset, vajat, saunat ja potut ja muussit myyntiin. Ja mä oon nyt tehnyt eka tilauksen sieltä. Esimerkiksi tommonen tuota pystytetään nyt meille kotiin, niin tuota minä teen siitä video vaikka siitä pystytyksestä ja hommasta. Nämä tulee raakapuu, eli käsittelemättömän puu värisenä, mutta sitten nämä lasiovet on tämä tumma harmaa tai mikä liekkään näissä, mutta meidän täytyy maalata sitten, kun meillä on vähän eri värit. Meillä on vähän eri värit, niin meidän pitää itse maalata nämä kehykset, kylläkin jouduttaan tekemään sen, mutta tehdään. Ja sitten tuota saunoja tulee. Mitähän saunamallia? Otinko minä tämmöistä anittaa sieltä nyt ja taisin ottaa sitten tämmöisen lasi. Mutta tuossa koodari just on näitä laittamassa. En tiedä saako mihin ja saahanko, kun meidän täytyy nuo tuotetiedot niistä laittaa. Niin niitä ei saada täältä. Me joudutaan kaikki kopioimaan käsipeliin nämä tuoteselosteet. Niin aika hidasta laittaa sitten. Yritetään sitten viikonloppuun aikana ja ainakin jotain saa, tai riippuu milloin koodari nyt saa tuo, eipä luota mitään siitä, milloin hän saa sen tuota valaamiksi. Saunoja on tosiaan tässä monenlaista. Tämmönen tullut kans sitten. Tämä oli tarkoitus tuota, mulla rakentaa saunalautta ja siihen, ja ihan ja joskus tietenkin varmaan sitten myytävänä, mutta tämmönen tehdään sitten kans, ehkä tässä Miken kanssa. Rustataan tässä pihalla se ja työnnetään pielavelle se sitten tuota huilutteluun ja koekäyttöön. Joo, niin tämmöiseen niin kuin suuntautaan sitten vähän sitten näille mökkijutuille sitten. Mä ei varmaan vielä maailman parasta ole tähän maailman tilanteeseen, mutta uskon, että tässä pitkällä jänteellä niin tuota kun tähtää, niin sitten vuoden parin päästä jo kun nämä rakennusmääräykset muuttuu, niin tuota ollaan sitten valmiina. Jeps, jee. Ja meillä oli siellä Palmako leikkimökkiä oli jo sitten, sehän on meillä mahtaa olla 150 euroa halvempi kuin kellään muulla. Meillä oli, hei, niin palaan tähän huutokauppaan. Mä laittelen tänne huutokaupan uudet säännöt. Tulee nyt semmonen, että tuota, näihin tuotteisiin on toki laitettu joku pohjahinta, millä me sitten myydään. Tämä ei näy tässä, että myydään eniten tarjoavalle, mutta jos se pohjahinta ylittyy, niin sitten se myydään. Ja nämä on kyllä laitettu oikeasti niin kuin hyvää matkaa tappiohintoja, että menkää huutamaan, mutta huomioikaa aina sitten, että siellä on joku koko, saattaa olla se, tämä on esimerkiksi S, ja Oregonilla on aika pitkä tämä lahjemalli, eli tämä on pitkälle ja hoikalle nämä. Mulla ei tässä vielä ollut pari tuotetta, mutta mä rupean napsuttelemaan tänne. Niin huutokaupan uudet säännöt on sellaiset, eli nyt kun osallistut huutokauppaan huutoihin, niin jos se ei tavoita sitä pohjahintaa ja hyväksyttävää myyjän eniten hintaa siinä huutokaupan aukioloaikana, niin se huutokauppa jatkuu tästä
seuraavat montako päivää se jatkuukaan. Ja se voittava huuto on siellä keulilla. Eli nyt olokaa sitten tarkkana, jos ette halua osallistua sitten jatkossa siihen, niin meillä tavallaan niin kuin se huutokauppa jatkuu, jos sitä pohjahintaa ei ole saavutettu, koska turhaa sitä on katkaista ja sitten jättää, hyväksytäänkö vaikka eikö, vaan meillä on lähtökohtaisesti kaikki myyään. Se vaihtuu sitten siihen myydään eniten tarjonneelle tai maksavalle tai mikä ikinä se teksti olikaan siinä, kun se pohjahinta on saavutettu ja sen jälkeen se niin kuin varmuudella myydään. Mutta te ette tietysti voi ikinä tietää, mitä ne on, mutta koska nämä on poistotuotteita ja ihan yksittäiskappaleita, niin niiden tosiaan ne alimmat myyntihinnat, millä ne tullaan hyväksymään, niin ei ole mitään, että saa mistään ikinä ne voi ihan merkkikamaa. Mutta eikä siinä näillä ja täältä tähän.